Löydä sisäinen rauha ja vahvista hyvinvointiasi Stressetillä. Tuntuuko arki kuormittavalta ja kaipaatko tukea kokonaisvaltaiseen hyvinvointiisi? Stresset on sovellus, joka auttaa sinua hallitsemaan stressiä sekä lisäämään elämääsi tasapainoa ja hyvää oloa. Stresset tarjoaa juuri sinulle helppoja stressitestejä. Tee nopeita testejä ja opit tunnistamaan, miten kehosi ja mielesi reagoivat kuormitukseen. Löydät, onko sinulla taipumus ylivireyteen, alivireyteen, levon tarpeeseen. Kehon liikkeen havainnointiosiossa lyhyet harjoitukset auttavat sinua huomaamaan, miten stressi näkyy kehon asennoissa, liikkeissä ja jännitystiloissa. Testitulostesi perusteella Stresset ohjaa sinut juuri sinulle sopiviin harjoituksiin. Löydät harjoituksia, jotka tukevat omaa stressityyppiäsi ja auttavat palautumaan. Opit tunnistamaan sisäisiä vaatimuksia ja huomaat kehon ja mielen yhteyden. Tämä auttaa vapautumaan liiallisesta kuormituksesta ja vahvistaa kokonaisvaltaista tasapainoa. Harjoituksia, jotka auttavat tunnistamaan ja säätelemään tunteita sekä luomaan sisäistä vakautta ja mielen rauhaa. Stresset, tasapainoa, palautumista ja voimaa arkeen.